joo, tervetuloa Anne Ollikainen. Kiitos Tomi Helsten. Just puhuttiin siitä, että milloinkohan me oltiin tässä ensimmäistä kertaa. Oliko se 4, 5, 6 vuotta sitten? Taisi olla se 3. 3. No joo, se kuulostaa oikeammalta. Joo. Mulla on nyt semmoinen tilanne, että mulla ei ole oikein mitään aavistusta siitä, että mistä me tällä kertaa puhutaan, mutta mulla on semmoinen viesti kantautunut, että sulla saattaisi olla aavistus siitä. Joo, kyllä. Eli me palataan vähän sen äärelle tänään, mistä lähdettiin silloin about vähän reilu 3 vuotta sitten, eli narsismin äärelle. Et mä kuulin, että olisi yleisön pyynnöstä vähän toivottu niin sanottua jatko-osaa, että puhuttaisiin lisää tästä vaikeasta ilmiöstä ja vaikeasta aiheesta. Kumpi meistä puhuu? Mä luulen, että sulla on varmat lahjat. Mä haluatko, että mä aloitan? Aloita se, tuntuu hyvältä. Joo. Elikkä, niin, mistähän mä nyt sitten aloittaisin? Aihe on laaja, mutta sen viimeksi, kun puhuttiin vähän enempi niin kuin yleisellä tasolla siitä ilmiöstä ja siitä irrottautumisesta, mutta nyt oli vähän toivetta, että lähettäisiin vähän vielä siihen, että mitä sen jälkeen, kun siitä on irrottautunut ja sitten vähän lapsiin liittyen ja yhteishuoltajuuteen ja tämmöisiin niin kuin oikeudenkäynteihin, tämmöisiin jatkuviin, mikä yleensä tähän ilmiön kanssa liittyy. Ja kun puhuttiin silloin viimeksi, että siitä irrottautuminen, niin siihen liittyy se vahva syyllisyys, mikä vaikeuttaa irrottautumista ja sitten paluuta. Mutta nyt sitten taas, jos ajatellaan sitä, että on jo päässyt irti, niin miten pystyä sitten niin kuin luottamaan siihen, että niitä ei enää pääse ihon alle niin sanotusti. Niin siinähän se lähtökohta on se, että jos sulla on semmoinen niin sanottu narsistinen vaje, että sä et itsessäsi niin kuin riitä, niin sä oot aina tietyllä tavalla riskialtis tulemaan uudestaan kaapatuksi. Että jos joku huikeustyyppi lupailee sitä ja tätä ja kutsuu sua hoviinsa, niin kuin puhuttiin, niin se narsistinen vaje, se oma riittämättömyys tavallaan niin kuin panee kuulemaan sen kutsun. Kuulee tavallaan niin kuin hääkellot, eikä ymmärrä, että ne on hälytyskellot. Kyllä. Ja sitten jos on elänyt sen ilmiön äärellä, vaikka et ole tunnistanut, että perheessä on ollut vahvaa narsismia, niin se on niin semmoinen niin kuin tavallaan tuttu turvattomuus, mikä siinä vähän houkuttaa, että vähän niin kuin olisi tullut kotiin. Ja niin, siinä on aina se vaara. Raastavuus. Joo, juuri näin. Ja mä ajattelen sen niin, että juuri vahvistamalla sitä oman arvon tuntoa, eli tulemalla sieltä vajeen puolelta siihen terveen minuuden alueelle ja sitten saamalla kosketus siihen vihaan, eli osaa pitää ne rajat ja pistää rajat, niin se on se suoja narsismia kohdatessa. Niin, ennen kaikkea se pitää tunnistaa. Että narsismissahan on se oveluus, että se narsistisen vajeen omaava ihminen lähtee tutkimaan itseään. Eli se on juuri se, mitä narsisti toivoo, että hän tekee, että häntä ei tutkita. Kyllä. Ja silloin, kun sä tutkit itseäsi, niin sä tavallaan niin kuin astut jo siihen loukkuun. Koska silloin sä tulet sokeaksi sille, mitä sulle tehdään ja tapahtuu sen sijaan, että sä niin sä tutkit itseäsi sen sijaan, että sä tutkisit sitä, mitä joku sulle tekee. Kyllä. Ja silloin, kun siellä on just se vaje, siellä on se sisäistetty syyllisyys, niin herkästi hakee sitä syytä itsestään. Ja narsisti tarvii aina jonkun, jota syyttää, johon siirtää se syyllisyys ja häpeä. Joo.
Ja silloin, jos vähän silloin siinä aiemmassakin videossa avattiin sitä, että jos on vaikka elänyt sen ilmiön äärellä, että jompikumpi vanhemmista vaikka on, niin se siitä irrottautuminen ja siitä erillään pysyminen on niin kuin vielä haastavampaa kuin parisuhteessa irrottautuminen. Ja tämä on se, minkä kanssa moni kamppailee. Että miten uskaltaa irrottautua silloin, kun jompikumpi vanhemmista on narsistinen. Niin. Ja jos ajatellaan sitä, että ihminen on vaikka tulee parisuhteessa kaltoin kohdelluksi, niin kuin oli se sitten henkistä tai fyysistä väkivaltaa, niin helposti siihen sanotaan, että ota ja lähde. Mutta sitten jos se onkin oma vanhempi, niin joku semmoinen vahva lojaliteetti tulee siinä yleensä niin kuin ihmisillä, että no mutta onhan se sun äiti tai onhan se sun isä. Niin. Ja usein sen voi tehdä vasta myöhemmällä iällä. Mm. Että tavallaan kun sun pitää kehittyä ensin itse vähän aikuiseksi, että sä uskallat kyseenalaistaa sun vanhempia. Mm. Koska sä oot niin kiinni siinä tavallaan, sut on niin preparoitu siihen, että siitä on tullut jotain normaalia. Kyllä. Ja usein siinä on niin vahva se, niin kuin narsistinen vanhempi on sitonut lapsensa niin vahvasti itseensä, että tavallaan se napanuora ei ole katkennut ja se emotionaalinen side ei ole katkennut. Ja vaikka sä lähtisit maailman toiselle puolelle, niin se ei katkelle, että sä itse katkaise sitä. Niin, se, tavallaan se, jos sä niin kuin katkaiset narsistivanhempaan niin kuin sen napanuoran, ja sä teet niin äärettömän niin kuin röyhkeyden, niin se on mieletön niin kuin narsistinen loukkaus, joka luhistuttaa sen narsistin ja uhkaa luhistuttaa. Niin sen takia hän tekee kaikkensa, että sä pysyt kuosissa. Kyllä. Et se yleensä niin kuin puhuttiin vissiin viimeksi, että se synnyttää semmoisen narsistisen raivon. Mm. Että sä joudut tämmöisen niin vahvan mitätöinti kampanjan kohteeksi. Kyllä. Ja sitten jos ajatellaan, että perheestä joku kyseenalaistaa narsistivanhemman toimintaa, niin se on valtava uhka. Ja silloin siellä tulee usein se ilmiö, että pitää valita se puoli. Sä oot joko mun puolella tai vastaan. Ja silloin siinä valitettavasti voi käydä niin, että koko perhe hylkää muut sisarukset ja tämmöinen. Ja kun kaikki ei ole valmiit näkemään, mitä siellä tapahtuu, niin silloin se, joka näkee, siitä tulee uhka. Joo. Ja silloin se pitää jotenkin niin kuin eliminoida ja hylkäämällä se, niin se eliminoidaan. Kyllä. Ja silloinhan siinä tapahtuu, että se narsisti vanhempi tavallaan niin kuin rupeaa peluttaa sisaruksia tätä uhkaa vastaan. Ja silloin se niin kuin halkeaa koko perhe. Kyllä. Yksi osa näkee sen, tiedostaa. Toinen taas ei. Ja silloin se, joka näkee ja tiedostaa, siitä tulee just se uhka. Joo. Ja silloin hän jää yksin. Ja silloin hän varmasti joutuu tilanteeseen, jossa hän joutuu miettimään, että teekö mä niin kuin oikein. Näekö mä oikein? Onko mä oikeas vai onko noin muut oikeas? Joo. Mikä mus on? Että mä näin ajattelen ja näin koen. Onko mä paha? Joo. Ja silloin nimenomaan tarvii sitä tukea ja vahvistusta sille omalle kokemukselle. Joo. Ja tärkeää, että sitä tukea löytyy sieltä, missä on ymmärrys tästä ilmiöstä. Joo, ja sehän se haastavuus onkin, koska tätä on niin äärettömän vaikea ymmärtää. Joo. Että ihminen ei ymmärrä tätä ennen kuin hän on kokenut sen. Kyllä. Ja silloin tavallaan, niin kun hän, jos hän hakee apua ja tukea, niin hän todennäköisesti joutuu kokemaan sen, että tavallaan se narsisti on kaapannut koko tämän yhteisön niin, että tässä tulee outo, joka puhuu tämmöisiä kummallisuuksia. Kyllä. Ja se outous siinä sitten niin kuin muodostaa semmoisen pelotteen, että ehkä mä siksi sittenkin alistun ja ehkä mä sittenkin menen takaisin. Ehkä mä sittenkin niin kuin saan rakkautta, jos vaan pois tämän oudon kampanjan. Kyllä, joo.
Ja jos miettii sitten taas pienempää lasta, joka on niin vanhempien varassa ja hän saattaa fantasioida hyvinkin kaltoin kohtelevaakin vanhempaa. Mm. Että kuka suojelee silloin lasta? Että lapsen on tosi vaikea kyseenalaistaa niin, vanhemman. Mahdotonta. Niin, mahdotonta, mitä pienempi lapsi on kyseessä. Ja silloin tavallaan se narsistin häpeä hän iskostuu sen lapsen häpeäksi. Mm. Ja sitten jos se narsisti on kaapannut sen aviopuolisonsa niin kuin oman hoviensa, että hänetkin on tavallaan ylipuhuttu, niin ei lapsi pysty sitten enää, ei sillä ole mitään mahdollisuutta nähdä, mikä on totta. Joo. Koska se epätodellisuus on niin vankka. Joo, se on juuri sitä näin. Ei pysty kyseenalaistamaan. Joo, ja useinhan siinä käy niin, että lapsi menettää molemmat vanhemmat, eli se toinen vanhempi jää joko pyörimään sen narsistin ongelmien ympärille tai sen taakse tai pakenee sitten työhön harrastuksiin. Joo, tai juo. Tai juo, joo. Mm. Ja silloin lapsi jää vaan niin kuin yksin selviytymään. Mm. Ja silloin, jos tätä problematiikkaa ei nähdä, esimerkiksi jos miettii, että ongelmat on niin isoja, että siinä on jo lastensuojelu mukana, niin jos sitä ei nähdä sielläkään, niin kukaan ei suojele lasta vanhemman narsismilta. Ei niin. Ja siksi olisi tosi tärkeää, että perheneuvoloissa, lastensuojelaitoksissa, turvakodeissa olisi riittävästi ymmärrystä tästä ilmiöstä. Okay. Mitä sä ajattelet, että onko? No mä ajattelen, että ei ole. Ja mä oon kyllä törmännytkin siihen, että ei ole. Joo. Ja se on huolestuttavaa, jos miettii vielä, että on tilanne, missä vanhemmilla on vaikka tämmöisiä niin kuin avioerokiistoja, oikeudenkäyntejä, huoltajuuskiistoja. Ja silloinhan siinä on mukana sosiaalityöntekijöitä, olosuhdeselvittäjiä ynnä muita, saattaa olla jopa perheneuvolaa, jos on ongelmia. Ja välttämättä ei aina nähdä lapsen oireilujen taakse, että miksi lapsi oireilee. Että se fokus ei ole siinä lapsessa, että ei, lapsi ei ole keskiössä. Ja tai sitten se lapsi tehdään itse selitykseksi sille, miksi hän oireilee, että hänessä on vika. Juuri näin. Että ei nähdä, että hän heijastaa sitä, mitä siellä tapahtuu. Ja silloin olisikin aina niin, että lapsen käytöshäiriöiden oireilujen taakse hyvä kurkistaa. Todenteolla, että miksi lapsi oireilee, että mitä siellä vanhemmuudessa on, mitä siellä perheessä tapahtuu. Ja se kurkistaminen on mahdotonta, jollei tätä ilmiötä ymmärrä. Joo, kyllä. Silloin se tavallaan, niin kun sä lähdet sitä selvittämään ilman, että sä näet, että tässä on kyseessä narsismi, niin sä lähdet jo selvittämisen alkumetreillä, sä lähdet ihan väärään suuntaan. Joo. Koska se yksi keskeisin tekijä tavallaan sun ymmärryksessä puuttuu. Niin sä lähdet etsimään tavallaan syitä ilmiöille huomioimatta narsismia. Ja silloin sä niin kun sivuutat kaikkein keskeisimmän selittäjän siinä perheessä. Joo. Ja silloin sä joudut hakoteelle. Kyllä. Ja siihen sä voit vetää mukaan sosiaalityöntekijöitä ja juristeja ja ties mitä. Joo. Siitä tulee niin kuin mieletön sotku, jos ei niin kuin ymmärretä, mitä tässä tapahtuu. Ja se, narsisti hiero käsiä nyt just on tyytyväinen. Joo. Ja se, mikä usein sitten niin kuin vääristyy, on se, että kyseessä olisi yhteistyöongelma. Että puhutaan yhteistyöongelmista. Niin. Ja silloin se fokus ei ole siinä, että mitä oikeasti tapahtuu. Niin. Että jos mietitään vaikka narsismia, niin kun se on niin, niin kuin mahdoton olla vastavuoroisessa vuorovaikutuksessa narsistin kanssa, että vaikka mitä sovittaisi jossain palaverissa, kun ovi menee kiinni, niin se ei toimi. Et niin kuin se on mahdotonta. Ja sitten jos on sellainen tilanne, että on joku tämmöinen moniammatillinen tiimi, joka käsittelee perheen asioita, ja siinä moniammatillisessa tiimissä joku näkee, mistä on kyse. Mutta hän näkee semmoista, mitä muut ei näe. Ja silloin se hänen, mitä hän näkee, on mieletön uhka sitä narsistia kohtaan, jolloin hänestä tulee tosi vaarallinen. Joo. Et millä tavalla tämmöinen ihminen voi puuttua, kun se narsistinen raivo on koko ajan siinä pinnan alla, jos siihen niin kuin pienikin, vähäisimmässäkään määrin puututaan ja se nähdään. Joo. Niin syntyy huikea tilanne se niin kuin ammattiauttajan kannalta, että miten sä tavallaan puhut semmoisesta,
joka totaalisesti kielletään ja jota ei nähdä. Joo. Ja noita moniammatillisia ryhmiä, niitä oikeastaan on. Että niitä mun mielestä niinku tarvittaisiin riittävästi, jotta niinku siellä esimerkiksi sosiaalityöntekijän tukena olisi niinku ihmisiä, joilla on ymmärrystä tästä ilmiöstä tai joka pystyy olemaan tukena silloin, kun pitää laittaa rajoja. Joo. Ja et tavallaan enempi niinku sitä, niin kuin mä peräänkuuluttaisin, että olisi hyvä olla, että silloin tämmöinen ammatti-ihminen ei jää yksin sen kanssa, kun hän tunnistaa ja yrittää laittaa rajoja. Ja useinhan siinä käy vielä valitettavasti niin, että tavallaan on se nyt sitä äiti tai isä, niin, joka on niin sanotusti uhrina tämän narsistin kanssa, niin hänestä tulee se ongelma. Että se nähdään niin kuin hänen ongelmana. Niin kuin hän itsekin näkee. Niin, no sekin. Ja sitten vaikka hän kuinka toisi epäkohtia esiin, niin tavallaan hän joutuu niin kuin tuomaan niitä aika tiukasti ja vaatien, ja silloin hänestä tulee se hankala. Niinpä. Ja nimenomaan narsistinen ihminen myhäilee siinä, että hänet nähdään nyt asiallisena ja hyvänä ja järkevänä. Ja se, että lapsellahan on oikeus vanhempaan, mutta vanhemmalla ei ole oikeutta lapseen. Että lapsella on oikeus elää turvassa. Mm. Niinpä, että miten tavallaan niin kuin siivota se tilanne, kun siellä on narsisti, joka hallitsee, ja toinen, joka on sopeutunut siihen, ja se lapsi, joka kärsii tietämättä, mistä hän kärsii. Mm. Niin miten sä puutut tuommoiseen tilanteeseen, koska jos sä rupeat puhua totta ja puutut aidosti siihen, niin siellä on heti se narsistinen raivo, joka käynnistyy. Ja siellä on ihminen, joka tietää, että hänen tulisi puuttua, niin hän kenties ei puutu, koska hän suojaa itseään. Hän ei halua mennä siihen hulluuteen mukaan, joka siinä syntyy, jos tämä asia nostetaan oikeasti esiin. Joo. Mä ajattelin, että tuohon ehkä auttaisi se, että fokuksessa olisi koko ajan lapsi. Lapsi olisi keskiössä, koska usein tämmöisessä narsistisessa tilanteessa se vanhempi pyrkii sinne keskiöön. Hänellä on kurjaa, hänellä on oikeuksia, mutta ei velvollisuuksia. Tavallaan koko ajan niin kuin hän pyrkii sinne keskiöön. Joo. Ja tavallaan siinä ehkä niin kuin turvana voisi olla sosiaalityöntekijöille, että aina palauttaa se lapsi keskiöön, aina fokus lapseen. Mm-hmm. Että vaikka se narsisti sitten kiukuttelisi ja raivoisi ja olisi hyvin uhkaava ja pelottava, niin fokus aina lapseen. Niin, että se on se asia, että siinä puututaan siihen asiaan. Joo, koska siinä on se vaara, että lopulta yhtäkkiä niin kuin se vanhempi vaan on keskiössä. Mm-hmm. Ja mihin niin jotenkin itsekin on paljon törmännyt, nyt tässä viime vuosina on, että hirveän isossa osassa välillä on äiti, että isät tahtoo jäädä. Mä en tiedä, mutta et tavallaan niin kun se myyttikin äiti on niin vahva, että sitä tuodaan vahvasti esille. Toki tietysti, jos isä on narsistinen, niin sitten se fokus voi mennä niin kun siihenkin, mutta että myös hyvin vahvasti on se äiti myytti. Mm. Ja kun ajatellaan, että äidin niin kuin narsismi on hyvin vahingollista lapselle, se on niin kuin todella traumatisoivaa. Niin on. Että olisi hyvä nähdä totuus silloinkin, kun kyseessä on äiti, jolla on vakava narsistinen. Siinä on kaksi todella isoa ja vaikea kynnystä. Yksi on se, että tiedostaa, mistä tässä on kyse. Mm. Ja toinen on se, että miten siihen puuttuu. Mm. Koska kukaan muu ei tiedosta. Joo. Että mulla on monta kertaa, mulla on monta ollut semmoista asiakasta, jotka tulee niin kuin valittain oma itseään ja ei ymmärrä tilannetta ja on masentunut ja luhistumispisteessä ja kokee semmoista ääretöntä huonoutta ja ihmisarvon romahdusta. Ja, että hän niin kuin on semmoisessa tilassa, että hän on tuhoutumassa. Ja kun sitten rupeaa katsoa sitä tilannetta ja haastattelee ja kuuntelee ja ymmärtää, niin se paljastuukin ihan toisenlaiseksi se tilanne. Että hän on narsistin uhri, joka on romahtamassa siksi, että häntä romahdutetaan. Joo. Että se syy ei olekaan hänessä, niin kuin hän itse on hahmottanut, vaan se tulee jostain sieltä, miten häntä kohdellaan. Joo. Ja siellä on tavallaan tämmöisen ihmisen maailma kääntyy ihan ylösalaisin. Mm. Että
että miten hän voi muka ajatella asiaa näin, hän joka on niin totaalisen paha ja syyllinen ja huono, joka on selitys kaikille pahalle ololle. Miten hän voi niin kuin kääntää koko maailman ja katsoa sitä ihan toisella tavalla. Ja nyt jos on kyseessä niin kuin kokonainen perhe, joka on sopeutunut tähän, niin silloin se koko maailma tavallaan niin kuin pitäisi hahmottaa ihan eri tavalla. Joo. Silloin kun sä oot siinä niin kuin sopassa tavallaan mukana, on hirveän vaikea nähdä, että sit tarvii just jonkun, joka näyttää. Niin on. Joka ja näkee. Silloin, niin ja silloin siinä tulee se semmoinen vaihe, että ihminen rupeaa miettimään, voiko tämä olla totta? Onko tämä todellista? Näinkö se pitäisi hahmottaa? Ja silloin siellä alkaa ihan tämmöinen totaalinen niin kuin uudelleen orientoituminen koko elämään ja koko tilanteeseen. Että se on niin, niin hirveä mullistus, kun tavallaan se narsismi tuodaan sinne selittävänä tekijänä ja ratkaisevasti selittävänä tekijänä. Että se joutuu ikään kuin hahmottamaan kaiken ihan uudestaan. Kyllä. Ja siinä tulee myöskin sitten se kysymys, että saanko mä ajatella näin? Onko tämä totta? Onko tämä todellista? Vai onko tuo terapeutti sekaisin? Joo. Ja kyllä siinä on just, kun elää sen ilmiöhärnän, siinä tulee semmoinen epäuskonen kokemus, että onko mä sekaisin vai onko toi toinen. Että siinä niinku nimenomaan tarvii sitä tukea omalle kokemukselle. Joo. Ja se tulee sille terapeutillekin, kun hän tavallaan niinku kuuntelee ja kerää niitä osasia, mitä siinä kuvataan. Ja hänelle tulee tämmöinen, tai mulle tulee tämmöinen ajatus, että tässähän on kyse narsismista. Niin silloin tulee tämä sama dilemma myöskin sille terapeutille, että näekö mä oikein? Joo. Onko mun lupa tavallaan niin kuin kertoa tämä? Vai meneekö tämä hako teille? Että onko mä nyt sekaisin tässä? Joo. Ja kuitenkin sitten niin kuin koko olemus ja ammatillisuus kertoo, että tästä on kyse. Kyllä. Niin se edellyttää semmoista niin kuin rohkeutta myös tuoda se sinne samalla, kun tietää, että koko tämän ihmisen maailma mullistuu. Joo. Että voiko mä ottaa niin suuren vastuun, voiko mä näyttää sen sille. Ja siinä on mun mielestä tärkeää, että terapeuttikin on totta. Joo. Sen oman kokemuksen kanssa. Tuossa tuli mieleen vielä niin kuin vastaaviin törmännyt, että jos ajatellaan, että sä oot elänyt koko lapsuuden narsismin äärellä ja siellä saattaa olla todella rajua kaltoinkohtelua, ihan pöyristyttävää toimintaa käytöstä, mutta aikuinen lapsi ei osaa kyseenalaistaa sitä ollenkaan. Hän pitää sitä täysin normaalina. Ja tässä tullaan siihen, että jos sä elät epänormaalissa ympäristössä, niin siitä tulee sulle normaalia. Niin, Sä teet härkäsestä kärpäsen. Juuri näin. Ja silloin on just tärkeää, niin kuin tässä parisuhteessakin, kun on narsismia, niin samalla lailla, jos on elänyt lapsena sen äärellä, niin se, että aletaankin meneen sen pienen lapsen äärelle, joka on oikeasti kokenut sen kaiken. Että niin kuin pystyykin alkaa näkemään, että tämä ei olekaan normaali. Mä en olekaan paha, mä en olekaan huono. Mutta tätä ei ole mahdollista tehdä lapselle. Lasta ei voi pelastaa ennen kuin sä pelastat itsesi. Että tavallaan sun täytyy astua todellisuuteen. Sen jälkeen sä voit johdattaa sen lapsen todellisuuteen. Mutta jos sä oot itse sekaisin, etkä näe, etkä ymmärrä, etkä hahmota, vaan oot sopeutunut, niin et sä voi pelastaa ennen kuin sinä itse oot pelastunut. Joo, ja tässä mä puhunkin just niin kuin aikuisesta lapsesta, kun hän menee terapiaan eikä ole ymmärtänyt. Mutta nimenomaan narsistisessa perheessä, niin siinä vaatii sen, että jompikumpi vanhemmista herää, eli se, kellä ei sitä problematiikkaa ole. Että sitten hän voi suojella ja puolustaa lapsia. Ja sitten tässä pääseekin vielä kiinni siihen yhteishuoltajuuteen. Jos ajatellaan, että on tullut avioeroa, on ymmärtänyt, mistä ilmiöstä on kysymys ja vaikka niin kuin äiti lähtisi tai isä lähtisi, kummasta nyt on kysymyskään, niin hakemaan itselleen tukea, niin sitten tullaan siihen, että on se yhteishuoltajuus. Ja sehän onkin haastavaa narsistisen vanhemman kanssa. Se oikeastaan niin kuin voi toimia. Se on jopa mahdotonta. Niin, koska narsisti on koko ajan keskiössä itse. Ja siksi hän käyttää niitä lapsia niin kuin kostaakseen sille toiselle tai manipuloidakseen. Ja koko ajan hän lapset on tämmöisiä instrumentteja siinä sodassa, mitä hän käy. Joo, ne on objekteja, ne on välineitä, ne on juuri niin kuin pelinappuloita. Ja jos ajatellaan, että narsisti
hän ei kykene rahallisesti tukemaan tai tunnetasolla tukemaan lapsiaan. Rahallisesti se tarkoittaa, että luistaa elatusmaksuista tai ei osallistu riittävästi tai sitten... Tai sitten ostaa sen lapsen puolelle rahalla. No niinkin päin, ilman muuta. Joo, sekin on. Ja sitten jos miettii tunnetasolla, niin hänhän mitätöi ja vähättelee lapsen tunnekokemuksia tai ei pysty olemaan empaattinen. Koska hän ei pysty lukemaan lapsen tunteita, jotka syntyy hänen narsismistaan. Ei, kyllä. Hän vaan pitää lapsia outoina, kun ne reagoi noin, mutta ei yhdistä sitä omaan käyttäytymiseen. Juuri näin. Ja silloin se, että jos ajatellaan, että... Ja mitä mä niin kuin pidänkin ikävänä asiana, että nykypäivänä niin kuin, se on ilman muuta selvää, että yhteishuoltajuus. Ja ei niin kuin ole mahdollisuuttakaan yksinhuoltajuuteen, ellei siellä ole jotain iso ongelma, että sä saat sen sit oikeuden päätöksellä. Mutta jos miettii sitä, että sä joudut vaikka vuosia niin kuin taistelemaan tällaisesta tilanteesta, on yhteishuoltajuus ja narsistinen vanhempi ei ota vastuuta lapsista, mutta sitten hänellä on niitä oikeuksia. Joo. Ja hän voi tehdä kiusaa, hän voi estää asioita. Joo. Ja siinä ollaankin pulassa sitten. Niinpä. Ja kun narsisti ei koskaan näe tavallaan omaa syyllisyyttä, niin hän pystyy toimimaan melkein miten tahansa, koska hän ei ymmärrä, mitä hän tekee. Niin silloin hänellä on koko ajan oikeus toimia niin kuin hän toimii. Kyllä. Ja nimenomaan on oikeuksia, mutta kun puhuttaisiin velvollisuuksista, niin niitä ei sitten olekaan. Et se on äärettömän niin kuin monimutkainen tilanne. Oh. Että miten sä tavallaan niin kuin samalla varjelet sen lapsen oikeutta isänsä tai äitinsä. Mm. Että sä et lyö kiilaa sinne. Sä et ole itse se, joka lyö kiilaa sinne. Mutta samalla sun täytyy... ymmärtää, mikä on tämä ilmiö, jonka kanssa tässä ollaan tekemisissä. Joo. Ja vähitellen sun täytyy jotenkin onnistua selittämään tai välittämään tämä ilmiö myös sille lapselle, että se ymmärtää, mitä tässä tapahtuu. Joo. Samalla sun pitää välttää se, että sä et tee sitä tavallaan niin kuin, että sä pelaat. Moitti, niin ja niin kuin sillä lailla moittien, että sitten siitä pelaat tulee sen lapsen puolelle. Joo, kyllä. Että sun täytyy tavallaan niin kuin antaa sille lapselle oikeus siihen toiseen vanhempaan, mutta vähitellen sun täytyy ujuttaa sinne se, mitä tässä oikeasti tapahtuu. Ja siinä mä ajattelin, että on tässä tosi tärkeää olla rehellinen. Sitten kun huomaa, että joku toiminta ei ole oikein, että sitten sanotaan, että se ei ole oikein. Koska se narsisti vanhempi valehtelee toisesta vanhemmastaan lapselle. Joo, ja silloin se lapsi tulee kotiin, on ihan sekaisin, katsoo se äiti, että millainen hirviö, mitä sä ootkaan tehnyt. Joo, juuri näin. Ja tämä valehteluhan tähän ilmiöön liittyy niin vahvasti, että valehdellaan vähän joka puolelle ja on erilaisia tarinoita. Ja nimenomaan lapsen pää sekoitetaan sitten näillä valheilla ja se on väärin. Ja jos ajatellaan, että vielä on nämä tapaamiset ja tämmöiset, niin kuin, että jos siellä on vahvaa kaltoinkohtelua, niin lapsi joutuu toistuvasti vaikka tapaamaan säännöllisesti narsisti vanhempaa. Koska sillä on oikeus siihen. Juuri näin. Mm. Ja silloin siinä voi käydä niin, että on lapselle todella stressaavia, ahdistavia tilanteita. Voi tulla taantumista, voi tulla traumatrikkereitä ja lapsi oireilee ja kukaan ei sitten niin kuin tavallaan... niin kuin puutu ja paa rajaa ja jos sä laitat rajoja, niin sitten se voidaan kääntää niin, että sä niin kuin estät lasta tapaamasta. Joo. Ja joskus sitä käytetään sitten, narsisti vanhempi niin kuin tarkoituksella estää. Mutta tässä onkin niin kuin vaara silloin, että mistä on kysymys niin kuin nähdä, että näkee sen, että onko tässä niin kuin nyt tämä, että yritetään estää vai onko tämä tervettä, että estetään. Niin. Että suojellaan lasta. Joo, tosi vaikeaa. Oh. Ja sitten kun ajattelee sitä, että jos meillä on tämmöinen pariskunta, eronnut pariskunta, jossa toinen on narsisti ja sabotoi koko ajan ja puhuu pahaa siitä toisesta. Kun se lapsi tulee sitten, jos se on vaikka mies, joka tekee sitä. Kun se lapsi tulee äidin luo, niin se on ihan sekaisin kaikesta. Ja se ei tiedä, mikä niin kuin on totta. Niin nyt jos se äiti alkaa tavallaan niin kuin hirveän voimakkaasti puhua sitä narsistia vastaan, kun hän yrittää selittää, mistä on kyse. Niin silloin siinä on se riski, että lapsi menee entistä enemmän sekaisin, kun ei se enää tiedä, kumpi on totta. Joo. Niin silloin se,
se toivo on siinä, että jos sä pysyt aikuisena, oot sen lapsen puolella, et osallistu siihen sotaan, mikä et käytä lasta instrumenttina siinä sodassa, niin kun lapsi saa vähitellen kokemuksen siitä, että hänellä on hyvä olla ihmisen kanssa, joka on aikuinen, niin vähitellen hän ikään kuin vakuuttuu siitä itse, mikä on todellisuus ja mikä ei. Joo, kyllä. Et ei tarvitse tavallaan niin kuin yrittää ostaa sitä lasta puolelleen, riittää, että toimii aikuisena. Joo, toi on hyvä. Kyllä, se on juuri näin. Ja silloin, kun lapsi kasvaa ja alkaa tulemaan teini-ikäänkin, hän alkaa itse tekemään omia päätöksiä tiedosta. Ja silloin on hyvä myös niin kuin vaan tukea lasta niissä omissa, eikä lähteä selittelemään yhtään mitään muuksi. Joo, että kyllä se tavalla varmasti susta välittää, vaan että se lapsen kokemus on näin. Että kun se lapsi luottaa siihen, joka on aikuinen, niin se rupeaa puhumaan siitä. Joo. Että isä tätä teki ja sanoi. Joo. Niin silloin ikään kuin hän tätä kautta saa purkaa sitä pahaa, mikä hänen on istutettu, ja hän asettuu todellisuuteen. Mm. Kyllä. Ja siellä tietysti menee kiila sen lapsen ja sen narsistin vanhemman välille, mutta se on kiila, joka siinä pitää olla, koska se perustuu todellisuuteen, että lapsi näkee, mitä tässä tapahtuu oikeasti. Kyllä. Ja juuri se, että kun siellä on se valhe, niin se, että itse niin kuin vaan pitäytyy siinä todellisuudessa ja näyttää sitä tervettä esimerkkiä lapselle, niin kyllä lapsi alkaa sitten niinku itse niinku hahmottaa ihmettä, että isä puhuu tällaista, mutta tämä onkin näin. Joo. Tai äiti, riippuen nyt kummasta niin, ja sitten äidin pitää, jos tämä on se asetelma, myöskin kertoa, mikä oikeasti on totta. Joo, nimenomaan, juuri näin. Ja silloin siellä on aina se turva, niin kuin ollaan puhuttu varmaan aiemminkin, että totuudessa on se turva. Mm. Valheessa on aina se turvattomuus. Mm. Että luoda sillä niin kuin todellisuudella sitä turvaa. Ja luottaa siihen, että lapsi itse sitten niin kuin havahtuu asioihin. Ja tässäkin on, niin kuin, mitä mä ajattelin, että on tärkeää kuunnella lapsen pelkoja. Mm. Reagoida niin, että jos lapsi pelkää, jos hän ei halua mennä narsistisen vanhemman luoksen, niin silloin lapsen pelkoja on herkällä korvalla kuunneltava. Kyllä. ja niin kuin suojeltava häntä. Mutta vaikeet, niin. Silläkin uhalla, että siitä kuuntelusta seuraa se, että ei, lapsi ei enää halua mennä sinne. Joo. Ja että toinen vanhemmista sitten tukee sitä. Mm, kyllä. Joo. Mutta silloin se perustuu siihen, että lasta suojellaan. Joo, eikä nimenomaan. Siihen, eikä niin, että se on joku tämmöinen kiistakapula vanhempien välissä. Joo, ja tämä on tärkeää, jos nähdä tämä ero, koska just, että ymmärtää, että missä mennään, mistä ilmiöstä on kysymys, kuka mahdollisesti tässä toimii nyt narsistisesti. Joo. Ja sitten, jos ei sulla ole siitä ymmärrystä, niin silloin herkästi mennään sen narsistin manipulointiin mukaan ja ja silloin ainoa suoja, joka tulee, kun narsisti niin kun vyöryy ja hyökkää ja manipuloi, niin on tietoisuus. Mm. Että sä tavallaan niin kun tiedostat, mitä tässä tapahtuu. Joo. Muuten sä oot hukassa. Kyllä. Muuten sä tavallaan tai toisella tuut vedetyksi siihen sotaan mukaan. Mm. Joo, se on juuri näin. Että sä niin kun hahmotat omaa elämää sen narsistin kautta, että sä oot edelleen kiinni siinä ja sä et ole vapaa elämää, niin kuin omaa elämää. Joo. Ja mitä enemmän sä luotat siihen omaan kokemukseen, niin sen helpommin sä pysyt itsessä. Että vaikka toinen yrittäisi kuinka sua niin kuin kaapata ja sekoittaa, että kun tietää, että tää on totta, mitä tapahtuu. Tää mun kokemus on totta. Ja siihenhän tarvii tukea kyllä. Joo. Koska narsistin vyöryttäminen perustuu siihen, että toinen kutsutaan, raastetaan mukaan siihen narsistin epätodellisuuteen. Mm-hmm. Ja kun hän tulee raastetuksi siihen narsistin epätodellisuuteen, niin se, mitä hänestä tapahtuu, että hän kadottaa yhteyden itseensä. Mm-hmm. Ja kun hän kadottaa yhteyden itseensä, niin hänen todellisuuden tajunsa vaurioituu. Mm-hmm. Ja silloin, kun näin tapahtuu, hän alkaa luhistua ja joutuu yhä syvemmälle siihen suohon, mihin häntä kutsutaan. Ja silloin se ratkaisu ei ole se, että mä yritän sitä toista muuttaa, vaan se, että mä pysyn itsessäni. Joo. Mä oon totta. Kyllä.
Kyllä. Ja siihen mä tarvin niin kuin tukea, että mä tavallaan vahvistun siinä, että minä pysyn minussa. Joo, ja just siihen oman arvon tuntoon, että ei suostu kaltoin kohdelluksi ja saa kosketuksen siihen terveeseen vihaan, että sillä mä pidän ne rajat. Jos miettii narsismia, niin ne rajat on oltava kovat, lujat ja ehdottomat. Että jos annat pirulle pikkusormen, niin sehän vie koko käden. Eli se sama, eli että sä oot luja. Ja usein silloin, kun meillä on sitä läheisriippuvuutta, niin siellähän on se lempeys. Mm. Vaikeus olla oman itsen puolella. Niin, koska ja se kiltteys. Niin, ja se toinen myös tavallaan tarjoaa semmoista mukavuutta ja hellyyttä sopivin annoksin. Mm. Että sä pysyt siinä, että sä kyseenalaistat sen, mitä näet. Mm. Koska sä näet niin suurenmoista hellyyttä ja hyvyyttä. Joo. Joka tietysti menee ohi, mutta se käväsee siellä. Joo. Ja sit sä tuut vähän siitä riippuvaiseksi, että jos tapahtuu tää just, että sun ensin nostetaan ja sit tipautetaan, niin ja sä lähetettiin syytä itsestä, mitä nyt näin kävi, mitä mä tein väärin. Ja sit taas, kun tulee se annos sitä rakkautta tai huomiota, niin miten helpottavaa. Ja. Nyt sä oot taas turvassa, kunnes sut tipautetaan. Ja siitä tulee just se vuoristorata. Niin tulee. Ja sit se pitää tavallaan niin kuin tiedostaa, kun kuulee sen ihanan seireenin kutsun. Mm. Niin sun pitäisi kuulla, mikä sen kutsun takana on. Joo. Että sä et vaan kuule sitä, vaan sä katot vähän pitemmälle. Joo. Että sieltä tulee sen tikari tai sen myrkkypikari. Mm. Mm. Niin silloin sulla on silloin voimaa olla noudattamatta sitä ihanaa kutsua, mikä sieltä tulee. Ja sitä kautta palata luhistumisen tielle. Että tietoisuus tavallaan, niin että sä näet, että tämä on oikeasti hälytyskello eikä hääkello. Joo. Ja sitten jos tuo vielä liittää vaikka niin kuin perheeseen ja niin kuin narsistiseen vanhempaan, kun ollaan aikuisia, että niin siinä voi käydä niin, että se on vähän niin kuin sä oot joskus puhunut siitä myrkkymaljasta, että jos sä tapaat vanhempaa, joka sua on koko elämän mitätöinyt, väheksynyt, ollut ilkeä tai jopa väkivaltainen, niin se on vähän kuin ottaisi se myrkkyruisku. Mm. Että taas se sun oman arvon tunto murenee ja sä alat epäilee itseään ja mä en kelpaa, mä en riitä. Mm. Et siinäkin on niin kuin tosi tärkeää, että on lupa pistää rajat vanhemmalle. Se on just se vaikeus, että kun, jos sä oot ihminen, jolla on hauras oman arvon tunto, eli siis sulla on se narsistinen vaje, niin kun sä pistät rajat sille narsistille, niin sun sisäinen kokemus on se, että sä oot julma. Joo, syyllinen. Syyllinen ja julma ja paha. Mm. Niin silloin se ei ole niinku luontevaa ilmaista sitä vihaa ja piirtää niitä rajoja. Mm-hmm. Ja se on se kohta, jossa alkaa niinku murentua, että ei käytä sitä vihaa, vaan suostuu. Joo. Ja siinä tarviikin just sitä tukea ja terapiaa, että uskaltaa olla oman itsensä puolella. Ja jos ajatellaan, että vanhemman narsismi ei vaikka olisikaan niin äärimmäisen vahingollista, että ei ole kysymys niin patologisesta, niin silloin kun sä sitten saat tukea siihen, että sun oman arvon tunto vahvistuu ja sä et enää, niin kun ne myrkkynuolet ei osu suhun, niin silloin voi olla mahdollista jokin näennäinen yhteys jollakin tasolla. Joo. Mutta silloin mitä tuhoisampaa se on ja mitä hauraampi se sun oman arvon tunto on, se vahingollisempaa se on, kun sä oot sellaisessa vaikutuspiirissä. Hmm. Et vaikea ilmiö, satuttava. Vaikea ilmiö. Ja monimutkainen. Ja monimutkainen, kyllä. Ja sitten kun siihen lisätään vielä se, että narsisti on epätoivoinen, koska hän on riippuvainen siitä, että hänen rakennelmansa pysyy pystyssä. Mm-hmm. Jos se luhistutetaan, niin hän luhistuu. Mm-hmm. Ja siitä syntyy semmoinen vimma pitää sitä yllä ja vaikka tuhota omat lapset, jotta tämä rakennelma ei romahda. Mm-hmm. Että siinä ei ole millään mitään väliä. Että sä voit puhua kauniisti omista lapsista, mutta sä kuitenkin tavallaan niin kuin käytät heitä pelinappulana, koska se hyödyttää sua. Joo, ja siinä onkin se niin kuin raadollisuus, että jos mietitään narsismia, että hänen rakkaus on aina ehdollista. Ei se ole mitään rakkautta. No ei, mutta se on ehdollista, että mä rakastan sua, jos sä teet niin kuin mä sanon. Niin. Ja, mutta todellisuudessahan narsisti ei pysty rakastamaan ketään muuta kuin itseään. Ei valitettavasti edes omia lapsiaan. Ei niin. Ja se on se, niin kuin, mikä on siinä se niin kuin, monelle varmaan se vaikein. Niin, se on niin julmaa ajatella näin. Joo. Ja silloin on tärkeää niin kuin,
uskaltaa katsoa sitä pimeää, sitä pahuutta, että semmoista on olemassa. Joo, ihminen ei pysty kerta kaikkiaan niin kuin rakastamaan ja välittämään. Ja jos ei tätä katsota, niin silloin on se, että keskitytään hyvään. Nythän on kaikki hyvin. Että halutaan niin kuin nähdä vaan hyvää ja silloin me suljetaan silmät pois pahasta. Niin on. Kun sä nostat tämän pahan ilmiönä tähän, niin mä oon niin kuin miettinyt, että siellä missä on tiedostamattomuutta, missä ei olla tietoisia, niin siitä muodostuu kanava, jota paha voi käyttää. Mm-hmm. Et tiedostamaton ihminen elää epätodellisuudessa ja siksi hän on niin kuin paha käyttää häntä kanavana. Joo, kyllä. Ja sitten taas tietoisuus tukkii sen kanavan. Että kun sä oot tietoinen, sä oot kattonut oman varjosi, sä oot tukkinut sen kanavan, niin se tietoisuus estää pahaa käyttämästä sinua kanavana. Mm. Ja silloin sä ikään kuin tukittuasi pahan kanavat, sä teet hyvää. Joo. Koska kun sä oot tietoinen, niin sä oot rakkaudellinen. Ne kuuluu yhteen. Joo. Joo, ja silloin kun sulla on se rakkaus, niin sehän on se sun turva. Sillähän sä puolustat, niin kuin Joo. puhuttiin viime videolla siitä rakkaudellisesta vihasta. Mutta myös se, että sä et anna kohdella itseä huonosti, Niinpä. Etkä ketään muutakaan. Näin että on. Nimenomaan toi, että rakkaus on se muuri. Joo. Sen niin kuin pahan estämiseksi, että se ei pääse läpi. Joo. Kun sä opit itse rakastamaan, niin tavallaan näin tehdessäsi sä tunnistat ja oot oppinut tunnistamaan sen, milloin sua ei kohdella rakkaudellisesti. Niin. Ja silloin sä ikään kuin alat rakentaa semmoista suojaa, että ne myrkkynuolet ei pääse niin kuin läpi. Mm. Mutta jos et sä rakasta itseäsi, niin silloin ei ole mitään muuria. Ei, et sua saa käyttää. Sua saa käyttää ja se on ihan ok, koska näinhän sä oot aina elänyt. Joo. Ja se on just se, niin kuin jos mietitään sitä niin kuin oman arvon tuntoa, niin sehän vahvistuu vain sitä kautta, että löytää rakkauden itsestään. Joo. Että alkaa olla oman itsensä puolella silloin, kun rakastaa itse eikä hae enää hyväksyntää muilta. Joo. Se hyväksyntä tulee itseltä. Että se on niin kuin, siksi, niin sanomaan. Aihe on taas semmoinen, että vie mukaan. Silloin sä et niin kuin hae sitä rakkautta itsesi ulkopuolelta, esimerkiksi narsistilta, koska se on jo sinussa. Ja se ilmenee sinussa esimerkiksi niin, että sä et anna itseäsi kohdella kaltoin. Mm. Että sä oot muuttunut tavallaan luotettavaksi itseäsi kohtaan. Mm. Ja siinä luotettavuudessa sä oot valmis tulemaan hylätyksi, kun sä et enää hylkää itseäsi. Joo, kyllä. Ja sehän on rakkautta. Joo. Että tavallaan sulla tulee vähemmän tärkeäksi se, että muut sut hyväksyy, kuin se, että sä itse, tai se, että muut ei hylkää sua, tulee vähemmän tärkeäksi kuin se, että sä et hylkää itseäsi. Joo. Ja tossa taas niin kuin juuri kun ton saavuttaa ja ton ymmärtää ja siihen pyrkii, niin silloin myös niin kuin uskaltaa panna rajoja ihan kelle vaan. Oli ne sitten vanhemmat tai kumppani tai kuka tahansa, että se paine ulkoa ei enää vaikuta suhun. Että no onhan se sun äiti tai isä tai oliko se nyt niin kauheata. Tai sitten jos sä taistelet sun lapsen suojaamisen puolesta, niin sä uskallat niin kuin olla totta. Uskalla tulla hylätyksi, kun on totta. Joo. Ja se on niin kuin, se on se avain. Hmm. Niin kuin ollaan puhuttukin siitä, että narsismin ytimessä on se häpeä. Hmm. Ja myös läheisriippuvuuden ytimessä, että sä uskallat alkaa rakastaa itseä. Joo. Ja uskot itseen. Joo. Että se vahva häpeä, rakenteellinen häpeä. Hän tarkoittaa sitä, että sä et rakasta itseäsi. Mm. Ja koska sä et rakasta itseäsi, et elä rakkaudessa. Ja koska et elä rakkaudessa, sulla on rakkauden vaje. Ja koska sulla on rakkauden vaje, niin sä haet sitä sieltä. Joo, mistä sitä ei voi saada. Ei. Mm. Ja sit oot siellä pelossa.
Mitä? Et on pelossa. Niin. Silloin oot pelossa, joo, kun et ole rakkaudessa. Näin on. Ja silloin kun joo, oot pelossa, niin sä haet sitä rakkautta just turvattomista. Joo, ja semmoisen narsisti lupaa sulle sen rakkauden ja sen ihanuuden. Joo. Ja sä kuulet sen huikean kutsun, koska sä oot sitä vaille juuri, joo, mitä hän lupaa. Kyllä. Ja tässä sitten päästään niin kuin siihenkin, että jos me ollaan eletty sen narsismin äärellä, niin sen suurempi se häpeä on. Sen vahvemmin, joo, se on siellä rakenteissa. Joo. Ja niin, koska sä oot koko ajan luhistumisen tiellä. Mm. Sä koko ajan hylkäät itseäsi. Mm. Ja tuut kyvyttömämmäksi suojata itseäsi. Kyllä. Koska sua ei enää ole. Mm. Mitä suojata semmoista, jota ei ole? Joo. Ja voiko suojata ja välittää itsestä, jos ei rakasta itseään? Niin, ei osaa olla oman itsen puolella. Ei, se no, vaatii sitä rakkautta, joo, itseä kohtaan. Ja sekin monesti niin kuin on niin kuin ihmisillä välillä haastava ymmärtää, mikä on se terve itse, se rakastaminen, kun sitten taas narsistilla se on sitä itserakkautta. Niin. Että siinä on niin kuin kaksi eri asiaa. Että sen tiedostaminen. Joo. Ja tavallaan silloin, kun me rakastetaan itse, niin me tullaan siihen omaan kokoon. Me ollaan niin kuin oman kokossa. Me ei tarvitse mennä sinne vajeeseen, missä me pienennetään itsemme. Tai sitten sinne ylikorostuneen narsismin puolelle, missä me suurennetaan itsemme. Joo. Vaan me ollaan omassa koossa. Niinpä. Tällainen mä oon ja mä hyväksyn itseni. Todellisuudessa. Joo. Et todellisuudessa on turva. Mm. Sen takia tarvitaan tietoisuutta, koska tietoisuus ikään kuin sysää tai vapauttaa sut todellisuuteen. Mm-hmm. Kun sä oot todellisuudessa, sulla ei enää mitään, mitä pitää varoa, koska sä tiedät, miten asiat ovat. Kyllä. Ja silloin, kun sä piirrät ne rajat sinne narsistin suuntaan, niin siinä on tärkeää ymmärtää se, että sä et toimi sitä narsistia vastaan. Mm-hmm. Vaan sä toimit itsesi puolella. Juuri näin. Ne on kaksi eri asiaa. Joo. Sä et hyökkää ketään, joo, vastaan, sä vaan suojaat itsesi. Joo. Ja silloin välttyy kaikilta turhilta taisteluilta. Joo. Elikkä, että sä lähdet taistelemaan niinku, tavallaan niinku, taistelumielessä sitä narsistia vastaan, vaan juuri toi, että sä oot itsesi puolella. Joo. Sä pidät ne rajat. Joo. Ja se ei oikeastaan ole mitään muuta kuin sitä, että sä pysyt itsessäsi. Mm. Sä tiedostat, kuka sä oot. Ja oot vankasti itsesi puolella. Mm. Susta tulee turvallinen, joo, itsellesi. Joo. Ja silloin suojelee itseään. Joo. Mutta jos sä et ole turvallinen, tai sanotaan näin, että jos sä niin kuin edelleen oot riippuvainen siitä, että sut hyväksytään, sun on pakko miellyttää, niin silloin sä ikään kuin toimit semmoisen logiikan mukaan, että rakastatko minua, jos hylkään itseäni, itseni. Ja silloin ihminen ikään kuin hakee rakkautta itsensä ulkopuolelta hylkäämällä itsensä. Ja silloin hän astuu rakkaudettomuuteen. Kyllä. Kun taas kun hän tajuaa tämän, tulee tietoiseksi, lopettaa sen, niin hän tulee itselleen turvalliseksi. Josta, joo, syntyy se, että hän on, hänen sisäinen lapsensa luottaa hänessä olevan aikuiseen ja on turvassa. Joo. Joo, nimenomaan avain on, että antaa itse turvaa sille lapselle, joo, ja rakkautta sille lapselle, joka on elänyt rakkaudettomuudesta tai sitä ei ole nähty. Hmm. Ja vielä ehkä semmoinen tekee mieli niin kuin tuoda tässä esiin, koska tämä narsismi on niin vaikea ilmiö, niin ihmisten on välillä vaikea niin kuin tunnistaa sitä, kun se verhoutuu niin monen taakse, että kuka vaan voi olla. Hmm. Missä asemassa vaan voi, no, olla. Ja sitten kun se, joka on se narsisti tai jossa on voimakkaasti narsistisia piirteitä, niitä on minussakin. Mm. Ne on semmoista, mitä on meissä kaikissa. Joo. Ja sen takia me ei nähdä, me ei koeta ehkä siinä mitään ihmeellistä, koska me nähdään, joo, no tommosia me ollaan. Joo, ja siinä voi hairahtua siihen, koska jokainenhan meistä voi käyttäytyä hankalissa tilanteissa, niin sitten ajattelee, että no mäkin on paha, joo, mäkin käyttäydyn noin. Joo. Mutta siinä on aina sitten se ero, kun puhutaan vakavasta narsismista. Niin on. Että silloin ei mennä sinne syyllisyyteen. Ei. Ja sitten kun sä oot sen narsistin lähellä, joka ei ole tietoinen, niin sä siinä lähellä joudut semmoisen kohtelun kohteeksi, että sä niinku luhistut ja tiput alempaan tietoisuuteen ja rupeat riehua. Mm. Susta tulee epätoivoinen, huudat, kiroilet. Mm. Oot jopa väkivaltainen, kun sä oot niin epätoivoinen. Joo.
Niin silloin tästä kertyy tavallaan todistusaineisto, joka osoittaa, että sähän oot se kurja. Joo, ja narsisti tosiaan, niin kuin aiemmassa videossakin varmaan puhuttiin, voi sanoa, että kato nyt, mikä hullu sä oot, joo. Sähän oot tässä se. Ja tästä taas pääsee siihen, jos miettii sitä vanhemman narsismia, niin siinäkin on se riski, että uskaltaako katsoa sitä vanhemman narsismia, kun pelkää niin paljon, että mitä jos mäkin oon. Mm. Että kun sitä voi olla sitä samanlaista käyttäytymistä, joo. Opittua käyttäytymistä. Että siinä olisi tärkeää, että uskaltaisi katsoa sen. Että niin, uskaltaisi katsoa, että saa oikeata tietoa. Joo. Että mikä on narsismi ja mikä ei. Kyllä. Joo. Että tavallaan sä niin kun uskallat piirtää ääriviivat sen ilmiön ympärille. Mm. Tai joku ne piirtää sulle, niin sä pystyt sen näkemään. Joo. Ja sitten niin kun just se, että jos on elänyt sen ilmiön äärellä, oppinut semmoista narsistista käyttäytymistä, niin sä voit oppia siitä pois. Niin. Mutta siihenkin tarvii niin kun just sitä tukea, että mikä on opittu ja mikä on. Joo, koska se, joka on sen oppinut sen käyttäytymisen, niin siellä on periaatteessa mahdollisuus käyttäytyä toisella tavalla, kunhan se tunnistaa, miten hän on käyttäytynyt. Joo. Mutta narsistihan ei tee sitä. Ei. Sille ei ole vaihtoehto. Ei. Se ei mene sinne häpeään ja katsomaan omia tekosiaan. Ei, koska et se on kuoli siihen, niin. Jos se joutuisi katsoa niin suuren tavallaan itsessään olevan pahuuden. Joo. Ihminen, jolla on minuutta, niin se pystyy sen minuuden varassa katsomaan hyvin, hyvin arveluttavia asioita itsessään luhistumatta. Joo. Se kestää sen ja uskaltaa niin kuin vapautua syyllisyyteen. Joo. Ja se on sen pelastus. Kyllä. Ja narsistilla ei ole mitään työkaluja mennä kohtaamaan sitä häpeää, eli hän nimenomaan luhistuu. Joo. Se tuhoutuu, jos se katsoo, että se elämän valhe on niin totaalinen, että sitä ei enää voi katsoa. Kyllä. Että tässä niin kuin jotenkin, jos kiteyttäisi tätä asiaa, niin tärkeää on niin kuin saada tukea silloin, kun on tämän ilmiön äärellä. Ja myös se, että saa tukea siihen, että on oman itsensä puolella. Mm. Ja tässä on semmoista tukea, joka ymmärtää, mikä tämä on tämä ilmiö. Ja siinähän me tullaan sitten vaikeaseen kohtaan, koska sitä on vaikea ymmärtää, jos ei sitä ole kokenut. Joo. Sen sekoittaa, sen tulkitsee ja selittää väärillä asioilla, esimerkiksi vuorovaikutustaidot ovat huonot tai jotain tämmöistä. Että siitä jää tavallaan yksi, niin kuin me puhuttiin, keskeisin tekijä, selittävä tekijä jää pois ja silloin saat hakoteille. Joo. Juuri näin. Ja siksi onkin tärkeää, jos miettisi, että sitä niin kuin moniammatillista ryhmää, että siellä olisi hyvä olla ihminen, joka oikeasti tietää, minkä äärellä ollaan. Ja saada koulutusta tähän, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa ja että onko mä elänyt tällaisen äärellä, onko mä törmännyt tällaiseen, mitä mulle on silloin tapahtunut, jos miettii nyt vaikka näitä lastensuojeluviranomaisia, perheneuvoloita, turvakoteja, että sinne saisi sitä tietoa ja heidän kanssaan niin kuin oikeasti mentäisi tämän ilmiön äärelle. Joo. Ja se on vaikea asia. Mm. Koska just se, että sä et ymmärrä, jollei sulla on omakohtaista kokemusta. Joo. Silloin se ymmärrys ei ole sulla silloin niin kuin selkäytimessä. Ei. Silloin sä yrität päälläs ymmärtää ja meidät hakoteille. Joo. Koska sitten ei, niin kuin kognitiivisesti sitä on lähes mahdoton mun mielestä niin kuin ymmärtää, koska se on tunnetason ilmiö. Ja silloin siinä voi käydä niin, että ihminen ei edes tunnista, että hän on elänyt sen ilmiön äärellä. Niin. Ja silloin herkemmin solahtaa mukaan siihen narsismin pyörteisiin, että mikä se olisi sitten, miten niin kuin esimerkiksi sitä tietoa voisi viedä. Ja sitten kun tähän liittyy vielä se, että narsistin ympärillä on tämmöinen tämän ilmiön massiivinen kieltäminen ja defensiivisyys. Joo. Niin jos sä puhut tästä ilmiöstä, niin sä koet jo syyllisyyttä. Sä tunnet sen, miten se narsisti tavallaan, niin kun sen raivo nousee. Joo. Ja silloin sä paat suun kiinni, jos sua pelottaa, koska sä tiedät, että tämä on niin suuri uhka, jos sä puhut tästä niin kun ilmiöstä sen oikealla nimellä. Joo, ja tämä vähän samaan niin kun törmää siinä, että tietyissä tahoissa ei haluta edes mennä tämän ilmiön äärelle. Se on liian pelottava. Joo. Ja se selitetään pois, suojataan itseä. Joo.
Ja siksi olisi tosi tärkeää, että sitä ei semmoisissa paikoissa, missä lasten suojaamiseen olisi välineitä, niin että sitä ei kiellettäisi. Joo. Että uskallettaisi katsoa, että tämmöinenkin on olemassa. Joo, kyllä. Ehkä se on tulevaisuutta, että mitä enemmän me ymmärretään ja mitä enemmän tämä lisääntyy tämä ilmiö, niin sitä enemmän tavallaan nousee paine, että tämä pitää ruveta tiedostamaan. Ja käsittelemään. Joo. Tähän ei pidä sopeutua, niin kuin, niin kuin nyt on tilanne. Joo, se on se narsisti näin. Käyttää sitä narsistista valtaa niin vahvasti, että siellä ihmiset lakoa ympärillä, että kukaan ei uskalla puhua. Joo, ja kukaan ei paljasta. Että niin. Hän saa tehdä sitä niin kauan kuin häntä huvittaa. Joo. Kukaan ei paljasta. Joo, varsinkin kun siitä jotenkin itse hyötyy. Mm. Että se narsisti ostaa sun hyväksymällä tavalla ja suosii. Kyllä. On se hurja ilmiö. On. Ja hyvin satuttava. On. Mä just, mulla oli yksi päivä just yksi asiakas, joka on elänyt tämmöisessä suhteessa. Ja hän kertoi sitten loppusuoralla, hän oli ruvennut miettimään jo itsemurhaa. Ja se on oikeastaan se looginen tulema. Itsemurha, koska sä oot koko ajan luhistumassa menossa kohti tuhoa, kun sä oot sen narsistin tuhottavana. Niin tavallaan se, vaikka hän ei tehnyt sitä, mutta se tuli mieleen. Ja se on loogista, että se tuli mieleen, koska sillä polulla hän jo on. Joo, kyllä, sen itse tuhoutumisen polulla. Niin. Joo, ja ei ole mitenkään tavanomaista, että narsistin uhri tekee itsemurhaa, niin. Että hän on niin epätoivoinen. Niin. Tai juo itsensä hengiltä. Joo. Hukuttaa itsensä sitten siihen. Joo. Ja silloin, kun ei ole sitä oman arvon tuntoa, niin ei me niin kuin jäädään sinne uhrin asemaan. Että me niin kuin suostutaan siihen, me tuhoudutaan. Joo. Jos me ei päästä sieltä pois ja saada kosketusta siihen terveeseen vihaan ja omaan terveeseen niin kuin minuuteen. Joo. Että se on surullista, että niinkin tapahtuu, että ihmiset ihan tuhoutuu tai on vuosikymmeniä ihan kaoottisissa parisuhteissa, mistä ei ole niin kuin, he kokee teo ulospääsyä. Joo, mitä kauemmin siihen on, niin sitä heikommat on lopulta kyvyt suojata itseä ja pelastaa itseä. Joo, koska se murenee entistä, niin, koko ajan vaan murenee se oman arvontunto. Sitten ei uskalla lähteä siitä, kun ajattelee, että ei musta ole enää mihinkään. Joo, ei, kukaan ei huole mua, mä oon näin huono ja ei tästä mitään tule. Ja. Joo, näin on. Raju ilmiö. No joo. Kumpi meistä on puheenjohtaja? Mä aloitin, niin sä voit lopettaa. No, mulla tulee vaan semmoinen olo, että tämä loputon tämä. Mä voitaisiin jatkaa viikkokaupalla varmaan. Joo. Mutta kyllä varmaan ollaan niinku aika keskeisiä asioita tässä taas käsitelty ja kohdattu. Aihe on niin laaja, että siitä riittäisi juttua niinku oikeasti moneksi tunniksi, mutta jossakin kohtaa on vedettävä raja. Näin on. Ehkä se kulkee nyt tässä. Mut kiitos taas. Hei, kiitos Tommi. Se on hyvä ja helppo puhua, koska sä oot niin sisällä tässä asiassa, että koko ajan sä jatkat siitä, mihin mä jäin ja sitten se rakentuu ennen. Kuva rakentuu ja tarkentuu. Joo, kiitos. Mä koen ihan samaa sun kanssa, että on helppo puhua ja kiitos paljon taas tästä keskustelusta. Kiitos. Oli ilo. Oli ilo. Joo, kiitos. Kiitos.